heppapano ja ottaa se easy. Otetaan se easy mieluummin. On vitu hieno logo toi. Yes. Mä pelataanko Mad Dis Returns? Kuka vittu pelaa Nightmarella? Aloitamme uudestaan. Ah, hienosti tehty tää. Ja kortteja siinä. Kortit näkyy. Vuokka 3 arena mainittu. Moottori on tuttu. Wake up, Dormy. It's time for the tea party. Ihan tuon Alice. Niin joo, toi öljy. Kissan syyt. Perkeleen kissa. Tipahti. Kolosta tipahdetti. Jää, ruveman näköinen täällä. Cat, but your grin's a comfort. And you've picked up a bit of an attitude, still curious and willing to learn, I hope. Wonderland's become quite strange. How is one to find her way? As knowing where you're going is preferable to being lost, ask. Rabbit knows a thing or two, and I myself don't need a weather vane to tell which way the wind blows. Let your need suppress your instinct to lead. Pursue, rabbit. Sitten mennään. Our land is destroyed. Our spirit. Spirit crushed. Reminds me of the asylum. Is there no joy here? Slavery and happiness do not well in the same. Is problematical. Consider a leap of faith. Ride the wind.
Woohoo! Stir up no trouble, stranger. The Red Queen's agents are ruthless. I'm not afraid of her or her creatures. Never was, really. You should stand up to them. Defiance is useless. While the Queen... Mikä kuvasta olisi ääninäyttelijä? Or her death, I suppose? Se on muuta samaa, mitä sinä... Jatko-osassa. Collect what you can. Use it wisely. Kutskene. Sanoiko, että tulee vielä kutskene? Nyt se menee sinne kolmiin, me ei päästä, koska emme osaa pienentyä. Everyone seems completely dejected. Are things really as bad as all that? True. We're reduced here to a blubbering pig. Are you the savior Rabbit has been telling us about all this time? I shouldn't think so. I'm a person. And just now, I wish to get very small. About this big. Calls for serious twisting. You'll need to go sideways, not forward. If I knew how, I'd go sideways myself. Not twisted, small. I wish to become about this big. The fortress of doors holds such secrets. But it will take more than a wish to get inside. Doors have locks. Locks need keys, which you don't have. Let's hope the doors are open. And if not, there may be more than one way to skin a cat, if you'll pardon the expression. Most unpleasant metaphor. Please avoid it in future. Some don't recognize it when they do. Some don't ever want to. Rabbit told us a champion would come. Are you that champion? Perhaps. Can you get me inside the Fortress of Doors? Oh, no. I wouldn't dare. Since the upheaval, we've all become gutless halfwits. I can barely risk crossing the road. But... make your way to the mines, the deepest pit. There's one wiser and braver than myself who might help. He still lives free. Free! Every adventure requires a first step. Try to put true even here. Mitä hän luki? Your mind. Tai jotain semmoista. Pandemonium. Tiri-ydy. Hanging ropes are as good as step ladders to those who know how to use them. Why do you pursue me? This deserted place. To benefit from your wisdom. Even blurred vision is valued by the blind. If I were clever, would I cower in this slag heap? I'm not wise. I've just grown old. I wish to get very small, no bigger than a mouse. Do you know how I might do that? Only that? Oh yes, I could manage that. For a price. I have nothing of value. You have nerve and your health. Mine are nearly gone. I've seen too much suffering, and I smoke too much, you see. What must I do? In the corridor, a particularly rough diamond holds a key. Retrieve it. I will
repay the favor. Sympaatti siihen tontti on kyllä. Oliko se heppa pelannut näitä pelejä? Näitä. No niin. Heti sitä hyökätään. Staple of juvenile humor, but when the deck slices and dices, it's no laughing matter. Onko täällä salaisuuksia? Vai onko tää yhtä putkijuoksu? Varmaan. Uskoisin. Kortteja. Tiri. No hyvät nämä kortit. Nyt on Keijolla kova käsi. Tule tänne nössö! Älä tule! Kuolit, joo. Tonttumies on siellä. Ei se vaan mene sit. You have the key. Very resourceful. Rabbit's confidence is not misplaced. He is no fool. Use the key to free my clan from the oppressive burden they carry. Any fight against the Queen's tyranny is a good fight. They've suffered. I'm sure I'm very sorry for them, sir. Really I am. But what about me getting small? Fortress of Doors. There's a school inside the fortress where you'll find school. Creating a concoction that will make you small. What items exactly? Ovi on niin maan perkeleistä. Items, girl. You'll know them when you see them. Paikka tänä ovi. We should avoid the card guards. Hang on. Pop.
eventually we must break through such walls. But for now, jump! No niin, päästiin tähän. Parempi juosta. Menikö yköisellä? Hei! Lähne iskee silti. Vaikka ei sillä pelaa. Red Devil. Kyllä se energiajuoma. Oho, se oli kissa oli siinä. Oho. Tässä pitäisi olla kuolemat. Olisi paljon parempi. Otan teidän sielut, tai mitä nämä onkaan. Ei mitä jäpää duunaa. Päästiin tän. Hetkonen muut. Nyt siinä toi silta oli. Miksi se silta oli nyt kasattuna? No tää isi vähän erilainen. Mites tämä? Mitä helvettiä? Miten nää saa tapettua? Vittu mitenkä? Punaista suihkuvaa. Noi, saatan se on kyllä pelottanut. Joo.
Jos tää on isällä tämmönen, millään tän Nightmarella sitten? Onko joku tän tästä? Varmasti joku on speedrunnut tän. Speedrunailut. Mikä ton tännekin pääsee? Mitähän täällä on? The proper order of things is often a mystery to me. You too? Mystery. Aha, tulihan se. Yes. Ui, iso tuli siitä. Ai, se hiilaa molemmat. Kyllä, kyllä. Suomalainen speedrunner veti tätäkin peliä. Ah, okei, okay, okei. Okay. Tätä en oo hirveesti nähnyt täällä Twitchin puolella pelattavan, ainakaan mitään suomalaista. Vähän semmonen muistikuva, että olisi tuolla TRP:n puolella pelattu. Joskus aikoina. Haluan B:stä. Täällä oli se yksi vielä. Eiks ollut? Ei kun niitä oli vaan yksi. Jaa, semmonen. Hetkonen, eiks siinä mediumilla tässä ollut se vipu? Jaa. Joo, muistaakseni Mordos taisi pelata. Ihan on vaan semmoinen muistikuva, mutta siitä vuosia sitten. Monta päivää. Tämmöstä.
Älä ota. Ota, älä ota. Mä tiedän, miten pitkä se hyppää. Ota. Los. Ei kun joo, nyt me ollaan tässä yläpuolella. Ja niin tosi nääkin on täällä, saatana. Voi saatana. Tuossa kortti. Kortti! Näytä hyvältä. Yes. Nuo on ihan persestä. Terempään pelattujen pelien listan mukaan Morris on ollut ahkerin läpi pelaaja. Jotain ihmekkää. Joo, sillä on kyllä ollut monenmoista peliä. Sinä. Joo. Tuo helpottaa älyttömästi, jos tuonne alas tippuu. Mitenköhän mediumilla sitten toimii? Mitä vittua? Tää on useampi ovi. No, mennään tähän sitten. Fortress of Doors. Hyvä, save tuli siihen. No ja nyt HP:tä. Vittu mikä paska. Ei noita. Oh god. Vittu kun nuo lentää vielä. Missä sä oot siellä? Jos. No on vitu ärsyttäviä kyllä. Lentävät perkeleet. No eikä on täälläkin tuu muitakin inhokki vihollisia vielä vastaan.
Tähän se on. School days. Onks se vihollinen? Ui helvetti, mikä näkö. School. On kyllä kakartkin karui. Noi! Miksi ne pääsi? Nyt. Here's a riddle. Who is a croquet mallet like a billy club? I'll tell you whenever you want it to be. Hmm. Tämä voi pitää pohjassa, enpäs tajunnut. Tämä on hirveen hidas. Joo, tää on nopeempi. Mitä vittua? Hieno silmämuna tossa. Hieno seinäkello! Ei ku kaappikello, vai mikä se on? Seinäkello. Kaappikello, joo. Terve! Kepillä kallat halki. Kirjasta. Miksi sä löytit itses? Naurattaa ja itkettää. Mitä helvetti? Vittu on kyllä pimeä mestä. Nota pelikin aika pimeä kyllä. Tuonne mennä. Wow, siellä on kirjoja. Tule tulti. Ja tylypaka, lähinnä se tylyosa.
Täällä vedellään piippua. There's a bit more to do than you suggested, don't you think? No need for sarcasm. I admit my memory's not what it was. I'm here now. Try to amend its deficiency. The library contains a recipe for the potion. Consult the Book of Bizarre Things. Oh no! Run! Hyhy, helvetti, aivot näkyy tolla. Hän on vähän puristuksessa ja hänellä on vähän ruuvaja päässä. Hänellä näkyy aivot. Salaovi. The fuck is that? Steps to enlightenment brighten the way, but the steps are steep. Take them one at a time. Eks kirjat päälle? No sinä käyt ainakin päälle. Ai saat. Herra Jumala, mitä siellä nyt tapahtuu? Oho. Mitä sinä teet? Suomistarimen palaveriraide. Oho. Kiitoksia kaikille. Mitä sinä teet? Ui jumala mäkkäripeli. Mitä sinä teet? Kiitoksia, kiitoksia.
Täytyy ottaa kortit, nyt pääsee tosta. Kyllä sen pitäisi ylettää tuonne. Ai! Noni, kuoli. Sylviisiin. Ah, no kirjat on niinku platformeja, okei. Tästä. Menepä sinäkin sinne paikoille. Minä pääsen ylös. Herran jumala, nyt tulee kyllä. Ei tule kyllä raidiääni, joo. Kiitoksia raidista. Mass distraction. Seitsemännen katsojen kerran. Kiitoksia. Joo, sieltä tulee hosteja, hostien brää. Aa! Minkäs tämä vie? Tämä vie mihinkään? Noniin. Mä kohtaan suoraan jostain tölypahkasta, kun kirjoa niin paljon. There's no lock, but it won't open. It's stuck. Treated like a Chinese box or a stubborn lid, a tap in the right spot might do the trick. You call that a tap? Fortunate I didn't suggest force, you might have pulverized it. Hausottaa nyt, että samalla moottorilla tehty kuin Quake 3 Arena. Jotenkin kuulin vasta, että se on niinku... Tää heppapano tässä mainitsi siitä, että se on tehty sillä... Sillä moottorilla. Varmaan sinne Madness Returnissa toi... Toi... Tasoloikinta toimii vähän hieman paremmin. Eli siinä jatko-osassa.
Mushrooms, poppies, sugar and spice, all those things are very nice. When combined, the proper mixture makes a getting small elixir. I don't really like sweets. Etkö? School's out. Ei teitä taas, menkää pois. Ne en teistä välitä. Jaha, terve. Tuleeko tää koskaan saamaan siitä sitä kolmatta osaansa? Eli tämä... Eikö se ollut jossain Kickstarterissa? Jokunen vuosi takaperin. Vissi sillä on motia, mutta ongelma on ollut julkaisi. Mihin vittuun täällä pitää mennä? Joku mappikin olisi aika hyvä. Gardeners store rat poison and weed killer in sheds. Schools have laboratories for that purpose. Älyttömän hyvä ääni tuolla kissalla. Kyllä dikkaa. Eikö tuossa Mad Dead Returnsin julkaissut toi... EA? Tai kuka se oli? Mut tuohon uuteen osaan sitten kun ei saa samaa vai? No joo, totta tuokin.
Totta tuokin. No niin, tästä pääsi. Toivotaan, että sekin saisi päivänvalo jossain vaiheessa. Jos nyt tavallaan joku semmonen päätösosa. Tää vois kuvitella, että se on. Terve nahka. Nahkaninja. Joo, päätin tän pelata, kun tää tuli tos mukana. Madness Returnsin mukana, niin... Aattelin, tästä olisi parempi aloittaa. Murans. Hyvä peli. No, teikin on pelannut. Jaha. Here's a riddle. When is a croquet mallet like a billy club? I tell you, whenever you want it to be. Joo, pleikka oli kolmas, kyllä. Mä taas olen pelannut tämän läpi, mutta en ole vielä kovin pitkälle sitä jatko-osaa. Kolmas on tosiaan ollut muutaman vuoden tekeillä. Joo, mä en sit tiennytkään tällä niinku... Että se on niinku kolmas osa on tekeillä. Enpä mä tähän sarjaan ole aiemmin tutustunutkaan. Käyks me täällä? Täs täällä.
Tätä on lörkkäät. Ja ei vittu noita... Tuun screamereet. Ne on sitäkin screamereet. Uutavat saatana. Tänne tuu persi. Noin. Skunk feed. Pay full carries. Mä tiedän, että Tompista piti tulla trilogia, mutta kolmososa ei ikinä tullut. Vittu kun jaksas odottaa yhtä kuukautta, että tulisi toi Crash 4. Odottavan aika on pitkä. Akkarasta nyt kyllä päivittelee sen tilannetta, olen ainakin luullut, että se olisi jo tekeillä jo. Voin ehkä olla värski. Grovunda, mutta sitä ei ole vielä aloitettu. Mietin tuossa ennen sen... Super Mario 3D All-Starsin. Toivottavasti minä saan oman kopioni. Ei noista tii. Trokareita muuten kuin liikenteessä. Niin. Toivotaan. Mini-animaatiosarja on ollut julkaistukin jo Kickstarterin kautta. Kolmatta peliä ei ole vielä edes aloitettu. Dää! Onks täällä vielä mitään muuta vai mennäänkö pois? Aha. Sinä olet täällä. Wow!
Mikä sitten on väärin? Hyvä saada korjattua väärät vaikka. No. Meistä kukin aina välillä erehtyy. Gymnasium should be safe. Guards never exercise, can't afford to lose the weight. I never cared for sports at school. I don't have to put on a pinny, do I? No, it wouldn't suit you. I've recalled one of the potion's ingredients, mushrooms, lovely texture. What's that? Element. Reilu. No kiitos, kiitos. Osuu nyt perkele niihin. Ei saatana. Onne. Tää on alkemisten labra. Selvä. Ootaan melkein kuohak. Niin, sama moottori. Sama peli. Mipsumopole, okei, okay, hyvää iltaa. Nuola aivan perseestä. Jui. Noin. No, ei täällä muuta ollut. Näköjään sitä joutuu menemään. Mistä me joudun aloittamaan? Jos me kuolen. Tänne älkää tulkaa. Älkää tulkaa tänne. Minähän vittu sanoo, että älä tule. Ai saatana. Yes. Uju. Mitäs? Tänään minä aloittelin tän. Aloitin medium vaikeustasolla, mutta
Totesin vaan, että ehkä paremmin aloittaa sille Iisille. Joo, tää on tää McKeesin Alice-peli. Hieman tämmönen synkempi tapaus. Jaha. You're fortunate I passed by. Meaning what? I was about to say you're lucky to have found me. Look, I found the last ingredient, sugared spice drops. Whenever we meet up, seems like also find a bit more trouble. Seen any jumbo grow about? There's a bit in that flask on the sideboard. You see, we're set. Bring back some poppy blooms and we'll mix up the potion. Potion-y. Sitten. Täällä. Tikkari. Nami. Oi iso. Lollipop, lollipop. Voi jotta ei ne varmaan ole. Mistä vaan teitä ilmestyy? Perkele. Ja just näitä mä halusinkin. Aiko ihan. Älä sattuu.
Erittäin kivoja. No yhtiä inhokkeja. Mä rupeen niitä huitelemaan noilla aseilla. Ei osu. This condenser can mix the potion. Doesn't look like it's good for much else though. Now time to leave, but not as you came. Go by way of the observatory. This star's for your stellar performance. May open some doors for you. Katoan paikalta taas. Lisää ovia. On lemppareita. Kiehtovaa on tehnyt mieli pelata tämä uusiksi jo muutaman vuoden ajan. Tässä on kyllä ihan kiehtova viils. Tähän se duunasit siinä. Verta vaan tulee, tippuu lattialle. Crowd. Tuolla me käytiin. Kyllä mä tästä pelistä on kuullut silloin kun tää Silloin joskus. Mä oon tästä monta vuotta. Ainakin 10 vuotta. Ellei enemmänkin. Kyllä mä tästä pelistä kuulin, mutta... En koskaan pelaanut. Tai yritinkö saada toimimaan silloin omalla PC:llä, mutta... Ei lähtenyt pyörimään tai jotain tämmöstä. Nythän se on tosi kätevää, kun tulee tuossa Madness Returnsin mukana, niin...
helpompi pelaat. Tänne. Ah, the diabolical dice. A word of caution, don't throw them when you're alone. The fiends lack loyalty, and their notion of nourishment is quite disturbing. Oh, shit. Miten tää toimii? Haha, sinne mentiin. Joo, joo. Ei helvetti. Mistä tää jatkuu? Ei tästä. Hyvä. Don't throw them when you're alone. The fiends lack loyalty, and their notion of nourishment is quite disturbing. Mitä tuon niinku pitäis tehdä? No niin, riittää tuo huutaminen. Hei, malat loppuu kohta. Ei jumala, siellä on toinen. Ei kerennyt tulemaan tänne. Hyvä. Toki olisiko tuo pitänyt säästää? Älä huuda mulle! Ovet ei osaa päättää. Ollakko auki vai ei? Älä sinä tutta. On hyvä korttitemppu. Thank you.
Nyt se teki jotain. Ovi avautui jostain. Tai ovi ilmestyi. Jes. Hyvä, hyvä. Pää irti. Pää irti kortilta. Oi, oi, oi. Vielä vittu juoksee. Kun... Juoksee tota ilman yläkroppa. Ollaanko sitä menossa johonkin? Tätä kautta pääs pois. Aha, se ei avaudu. Ei avaudu. Juoksumatto alla. Jos hän olisi vaan hölkkäämässä. Wow! Onko teillä näin paljon kirjoja? Ei oo, se oli tämmöstä. Täällähän me käytiin. Kö? Kö? Vai ei? Vai juu? Kyllähän me täällä käytiin. Laitan nyt pääsee uudestaan. The gymnasium should be safe. Guards never exercise, can't afford to lose the weight. I never cared for sports at school. I don't have to put on a pinny, do I? No, it wouldn't suit you. I've recalled one of the potion's ingredients, mushrooms, lovely texture. Ai kun me kuoltiin, niin se ei ole savettanut. Oihan paska. No ei päästä pois. No just. Sulla on paremmin checkpoint.
Ei taas näitä. Me ei ole mitään korttisotilaita. Vittu näitä screamerit. Molemmat tuli siitä. Nonni. Terve ja heipä hei. Minä menen tänne. Hei hei. Kuolen jo. Kiitos. Tästä. Hetkona. Tää oli tää jo. Menee sekaisin. Yeah. Joo. Se on vittu alusta uudestaan. Alusta uudestaan. I was about to say you're lucky to have found me. Look, I found the last ingredient, sugared spice drops. Whenever we meet up, seems like also find a bit more trouble. Seen any jumbo grow about? There's a bit in that flask on the sideboard. You see? We're set. Bring back some poppy blooms and we'll mix up the potion. Meidän pitää päästä pieneksi, niin meidän pitää tehdä potioni. Mistäs työ tulitte? Ei, hetkinen. Miksi täällä tää sama keppi on täällä vielä? No totta kai sinä oot siellä. Lähet olla nopaa sinne. Ja tuli vittu perkele. Hyvä tapas! Käyks tää munkin päälle? Äläkää minun päälle. Hyvä. Kyseisiä noppia en suosittele käytettäväksi, niinku muuten vaan. Jos me ette... Jos tota... on peli-iltaa, niin... älkää käyttäkö tuota kyseistä noppaa. Sillä... se ei lupaa hyvää.
Oi jumalauta, saatana. Halo. Oho, sehän vittu räjähti. This condenser can mix the potion. Doesn't look like it's good for much else though. Now time to leave, but not as you came. Go by way of the observatory. This star's for your stellar performance. May open some doors for you. Observatori. Missäs se muuten on? Ei kun eiks me tästä mennyt alun perin? Mitä vittua? Miten mä tuon olis kipaana? Tuo nyt tähän tuli tää save. Tää kattoo nahosta, nahotteesta, mitä me on töhöilyt tossa. Kun eihän me tänne päässy. Jännä. Laki pahasta. Vihreät tolpat siinä on kyllä. Voi jumala. Voi jumala. Eikö voi osua siihen? Minä en ollut siihen niin. Ei saatana. Ei haittas kuolen, se on... No checkpoint. Niin me nyt ollaan täällä. Justiin. Teitä hyvinkin.
Uu, ei tuu mitään. Täällä on mitään muuta jännää. Siinä observatori. Observatori. Tori.fi. Pisteitä. Ruvetaan vähän tähtiä tsiikaile. School Leaver. Tässä aika näyttää. Josta puoli tuntia vielä. Tai vaikka seuraava save pointti. Paljon sitä se achievement? Niin, ne on tässä samassa. Jos haluatte helpot achievementit tai trofeet, niin pelatkaa Prince of Persia. Tässä on hienoja. Tässä on todella helppoa. Mikä se yksi oli? Tämä. Onneksi olkoon. Olet puhunut Elikalle. Eli kun ensimmäistä kertaa puhuu, niin se on achievement. Tässä on näin helppoa. Tätä pitää pelata joskus toiste. Vaikka tehdään nää kaikki mahdollinen. Se on vähän siinä huono, että kun sä tavallaan menet siihen endgameen,
ja tulee loppuun, sä et pysty niinku jatkamaan suoraan siitä. Jotenka kaikki ylimääräinen pitäisi tehdä ennen sitä loppuratkaisua. Joten mä en jaksanut pelata, kun mun olisi pitänyt palata vitusti taaksepäin. Joten se vähän jäi. Vitu hyvä peli toi Prince of Persia. Milloin jatkoa? Ubisoft voisi tehdä tolleen jatko-osa. Vitu hyvä peli oli kyllä. Uhuh. 50. Kalava, kiitoksia hostista. Tänään on kyllä hirveä hostipäivä. Suomestriimeet tuli palaveriraide ja Mass Distraction ja nyt Kalava ja kaikki. Morjesta Kalava. Pelailetko siellä? Noita Disney-pelejä. Sumppe Samppe, morsta moro. Jaha. Jaha, se on kyllä instakippi. Just. Porokaa vaaraa. Siellä on kiviä päällä vai? Ei kun vittu se. Tuokin automaattina. Kö? Ei kun nyt tulee sieltä. Huh! Sinne mä haluan senkin mennä. Niin, sulla saa alko se Disney-viikko nytte. Tänään kävin vähän lurkkailemassa. Tuleeks? Sepä sä, no niin. Asi ei pääse. Hei, ota kiinni.
Tänään meni Mikin aakkospeliin esiin Junglepuukki, DSN Helena Keiko 3DSN Olaf-peli. Oho, tämä meni sitten useampi peli. Junglepuukki. Aika hyvä. Hyvä sattuma toi retko on pelas tänään sitä Junglepuukkia. Tää kärin jossain kautta tsekkaamassa kyllä, oliko miten iloiset tunnelmat sen kanssa. Ei se oikein tykänny mase tasoloikkaa. Ei oikein napaanut. Ei se sitä paskaks peliksi sanonut. Mut sen mielestä noin meistasoloikat on vähän semmosia. Aha. Rabu. Ei ollutkaan kivi. Varabu. Kuoleko nää? Ei kuole. Ei ole paskin Jungle Book, mutta jos ei ole mitään mihin verrata, niin se voi olla paikoitella aika kusine. Joo. Sekin on vähän nihkeä, että siinä niinku... No mie on ihan varma, mie on sitä ite pelannut, niin... Eiks ne oo silleen, että... Joka kentässä pitää kerätä niitä jotain itemeitä. Et se niinku tavallaan pääsee lävitä. Sitten seuraava taso. Ei sinne pääse. Nyt se otti muuten kiinni. Oho, oho. Kyllä se pitäisi tostakin ottaa kiinni. No nyt se otti. Miten se äsken ei ottanut kiinni? Tääs. Helsvetti. Lähti muuttelee tän kivijäden. Aha, sä tuut tänne. Ai. Ui. X-määrä timantteja pitää kerätä. Vaikeustasosta riippuu paljon niitä on.
ei loppua pitänyt heittää. Otakki. Hui. Nytten. Joo. Hyvä. Oi jumalaat. Noni. Sinne vaan. Taijapa tappaa itse. Jäänä Jussi, älä mene. Nää on vähän liukkat nää kontrollit. Vähänsä. Ei mitään parasta tätä 3D-tasoloikkaa ole, mutta... Kyllähän tää menettelee. Ei tää mitään papsi 3D oo. En oo kyllä pelannut sitä, mutta... Oliko se vähän huono vertauskuva? Älä! Mutta tää... Kenttädesigni on hyvä kyllä. Siitä on tykään. Ja muutenkin tää tunnelma tässä pelissä. Älyttömän ja kuoti. Aina unohti pitää rämpitä analogiaa eikä tätä maata. Et se niinku nousee tosta reunalta. Vai niin. Pui! Mitä se nyt emes? Jalise. Noinko kovasti haluat eroa minusta? Haluan vaan tulla tekemään tuttavia. Menisikö nyt? Noin. Siihen. No. Kiviset ja soraaset. Älä nyt vielä. Näin käy sinulle, kun kiusaat minua. Siitä pää tai toi. Mikä ruumis katki.
alakroppa. Lää vittu. Siltä lähti pää irti. Kuka sinä olet? Oletko ystävä vai vihollinen? What's all this then? Did someone die? Have you lost your family? No, my shell. The Duchess stole it and tried to eat me for lunch. No big boxerit. Stop that raining, won't you? You're very cold-blooded for a mammal. I was almost soup. Tragic, I'm sure, but I'm a bit pressed for time. Have you seen a rabbit? Twitchy nose, shifty eyes, constantly consults his pocket watch. Most peculiar beast. Well, he's very dear to me. I must find him. Caterpillar could help, I'm quite certain. He knows everything there is to know. And where does that smushy layabout hang his hooker these days? Since the troubles began, he's in hiding. I couldn't divulge the secret. I couldn't risk telling you without something in return. Risk nothing, gain nothing. His whereabouts, then, for my shell. The Duchess won't part with it willingly. Then she must do it unwillingly. I'll teach her manners. You are brave, but I warn you, she treats everything as prey. Kuvitelkaa, tuokin vaan tämmönen pieni lehti. Aha. Ois lähti surffaamaan sen. Minä mukaan. Joo, ne oli oikeastaan vaippoja kyllä. Vaipat. Oh no. Ylös. Piraaja. Älkää syökää. Ei vittu sun hoopet. Voi paska, se on alusta. Voi paske. Ei siinä. Se on varmaan... Pitäisikö tohon laittaa vielä saveen? Se on seiva. Joo. Jees. Oho, sillä on iso nenä. Joo, lopetellaan se. Jatketaan mahdollisesti... Huomenna ehkä.
Cover tulee tänne torstaina, niin että silloin ei tule, tai siitä eteenpäin ei tule striimiä. Ja sitten lähtee sunnuntaina pois ja en tiedä, striimataanko 200 jotain. Sen näkee sitten, mutta mahdollisesti voisi jatkaa huomenna. Katsotaan mitä tehdään. Ei siinä. Kiitoksia kaikille seurasta ja hyviä öitä. Jees, ei siinä muuta. Moi moi!